Ihan ekaksi haluaisin kuulla, että miten Paltamossa lähti idea omaan mobiilisovellukseen. No, se on silleen niin kuin varmaan montakin kautta, että me ihan tässä kunnan viestinnässä pohdittiin sitä niin kuin pitkään ja ylipäätänsä sehän on semmoista jatkuvaa kehittämistä kunnan viestintäkanavien osalta, että mikä on milloinkin relevanttia ja mitä kautta me niin kuin tavoitetaan mitäkin väestöryhmiä ja niin edelleen. Eli se oli vähän tuollainen backburnerilla niin sanotusti niin kuin pohdinnassa ja sitten toisaalta meillä valveutuneet päättäjät otti asian esille ihan, että voisiko meillä olla tämmöinen, että kun monessa varsinkin matkailupitäjässä tämmöinen on niin kuin olemassa, että voisiko tämä soveltua jollakin tavalla Paltamossakin käytettäväksi ja niinpä sitä lähdettiin niin kuin sitten vähän tarkemmin tutkailemaan, että jos meillä tämmöinen sovellus olisi, niin minkälaisia sovelluksia niin kuin kuntakäyttäjille ylipäätänsä on ja mihin niitä käytetään ja onko ne pelkästään matkailualueiden vai onko ne ihan tämmöisien peruskuntien perusviestinnässäkin niin kuin käytössä ja niitä lähdettiin sitten kartoittamaan ja jututettiin eri tahoja, jotka on niitä käyttänyt. Katsottiin sovelluskaupasta, mitä on tarjolla eri kuntien sovelluksia ja jututettiin näitä myös toimijoita, jotka näitä niin kuin tekee ja rakentaa ja myös niitä kuntia, että miten ne on niin kuin tavallaan sen sovelluksen sitten, minkälaisia eri tapoja tämmöinen sovellus on ollut ottaa niin kuin käyttöön. Ja lähdettiin sitä kautta sitten niin kuin haarupoimaan sitä, että no mikä se voisi olla niin kuin meillä se juttu ja soveltuisiko se tähän meidän viestinnän myöskin huomioiden se, minkälaisilla resursseilla me viestintää tehdään. Että sehän täytyy myös niin kuin istua sitten tähän meidän tapaan toimia muutenkin. Minkälaisia tavoitteita teillä oli tässä sovelluksen niin käyttöönotossa sitten? Että jos tämmöinen otetaan käyttöön, tässä tavoitellaan. Kyllä me tavoiteltiin ihan sitä, että me saadaan paremmin meidän kuntalaiset kiinni, kun kuntalaisia on tosi eri ikäisiä ja erilaisia. Meillä on kesäasukkaita paljon. Ja sitten on ihan peruskuntalaisia, että miten tavoitettaisiin niin kuin sekä että meillä olisi mahdollisimman hyvä niin kuin saavutettavuus kaikille meidän kuntalaisille. Niin ikään kuin sitä tällä tavoiteltiin, että me saadaan laajemmin meidän kuntalaiset tavoitettua. Minkälaisia sisältöjä, minkälaisia toimintoja te niin kuin pidätte tärkeimpänä tavallaan tässä sovelluksessa? Kun teillä on omassa verkkosivussa, että teillä on olemassa sosiaalisen median kanavat näin, niin mitkä tässä on tärkeimpiä ominaisuuksia? No oikeastaan tämä on muodostunut hyvin pitkälti keskustellen nyt sitten näiden meidän päättäjien kanssa. Sitten meillä on täällä tämmöinen elinvoimavaliokunta, jossa on myös päättäjiä tavallaan valmistelun tukena täällä viranhaltijoille. Niin sitä on yhdessä pohdittu, että mitkä ne on ikään kuin ne keskeisimmät asiat, mitkä sovellukset tulee löytyä. Eli sen on tarkoituskin olla suppeampi kuin verkkosivusto. Verkkosivustolla on ihan älytön määrä kaikkea ja siellä onkin ikään kuin tavallaan tietopankki, mistä sitten sekä me viranhaltijat että myös kuntalaiset niin kuin voi kaivaa sitä monenlaista tietoa. Ja tämä appi taas haluttiin tavallaan niin kuin tämmöiseksi vähän niin kuin lyhyt viestipalveluksi sillä lailla, että sieltä löytyy suppeampi sisältötarjonta ja sitä voidaan muokata. Eli sieltä ei tarvitse ympäri voi löytyä kaikki samat asiat, että tämmöiset perusjutut on siinä kansilehdellä. Niitä on tällä hetkellä ja alusta asti ollut nyt se 6 ja se ainakin palvelee toistaiseksi. En tiedä, muuttuuko se joskus, mutta meillä on tavallaan niin 6 pääotsaketta siinä heti näkyvillä ja sitten siellä sivuvalikossa päivittyy tilanteen ja vuoden ajan ja tarpeiden mukaan. Jos on vaalit tulossa, sieltä löytyy vaali-infoa. Jos on jotain tapahtumia tulossa, sieltä voi löytyä tapahtuma-infoa tai jotain avustuksia haussa, niin sieltä voi löytyä sen tyyppisiä sisältöjä ja niitä voidaan ottaa pois ja lisällä ihan niin kuin just niin paljon, mikä tilanne vaatii. Mutta siellä olisi aina se relevantti tieto, että ei pidetä sitä semmoisena kaiken tiedon välityskanavana sitä appia, vaan sitä, mikä on kulloinkin relevantti. Kyllä joo, ja mä oon huomannut se, että sieltä pääsee tosiaan linkin, ja te hyödynnätte paljon olemassa olevaa sivustoa, tai tavallaan tietoa, mikä on niin kuin verkossa. Tämä on semmoinen niin kuin helppo kanava hipaista ja päästä sitten näihin tähän tietoon, mikä muu on. Ja tämä oli yksi niistä spekseistä heti meillä niin kuin tavoitteemmekin, että kun meillä on se verkkosivusto, jossa on laajasti informaatiota, niin, ja myös meidän niin kuin yhteistyökumppaneilla, vaikka maakunnallisilla niin kuin hyvinvointialueilla tai meillä on yhteisiä palveluita toisten kuntien kanssa, että tavallaan ne tiedot ylläpidetään siellä kunkin pääsivustoilla ja sitten me luodaan vaan niitä oikopolkuja niin, että ne helposti löytyy, niin sitten tämmöisten appien ja someen ja muiden kautta sen tiedon äänelle, että ei ole tarkoituksenmukaista ylläpitää sitä samaa jumalatonta määrää informaatiota joka ikisessä kanavassa. Kyllä, aivan joo. Tehdään vaikka sitten semmoisia, niin kuin tänne appin puolella on kätevä tehdä tämmöisiä koodikanavia, eli tekee sinne nyt vaikka yritysten yhteystiedosta tai mistä ikinä, niin tekee tavallaan sinne sen tänne appin puolelle tämmöisen niin kuin yhteenveto. Kansi on tavallaan ja siihen kerää
Joo. Ja sitten sinne voi viedä niitä linkkejä, kertoo vähän, että mistä löytyy tarkemmin sitten mitäkin. Niin se toimii tämmöisenä ohjauspalveluna aika hyvin. Joo, kyllä. Mä katson, että Paltamossa on noin 3000 asukasta ja mä katson niitä latausmääriä, niin teillä on runsas 1300 latausta ja koko ajan tulee niin kuin lisää. Se, mikä on tosi hyvin niin kuin pienelle kunnalle tosiaan tämä näin. Mutta miten te olette niin kuin markkinoineet, miten te olette julistanut tavallaan sitä asiaa, että tämmöinen on käytössä? Joka paikassa aina ja ihan kaikkisesti. Se on meillä aktiivisesti osa meidän viestintää, että me tuodaan sitä esiin, että hei, lataa Paltamo-appi, niin pysyt ajan tasalla. Että täällä me kerrotaan tulevista tapahtumista, siellä voi ilmoittautua erilaisiin paikkoihin tai vaikka jos me pyydetään ehdotuksia vuoden liikuttajasta tai kulttuuripersoonasta tai muusta, niin me pannaan nekin sinne appiin, että hei hoks, että käyppäs antamassa mielipiteesi asiasta tai että kunnassa on kehittämisohjelma käynnissä, että käyppä kertomassa, mitä täällä pitäisi tehdä, vastaa kyselyt tai whatever. Eli sitä niin kuin, se on meillä moninaisessa käytössä ja sitä niin kuin kerrotaan esimerkiksi kuntalaisten tilaisuuksissa, vanhusneuvostossa. Äärimmäisen tärkeä ryhmä meidän niin kuin ikääntyneet ihmiset käyttää sähköisiä palveluita ja niin kuin esimerkiksi tämmöisissä yhteisissä vaikka iltoissa, missä meillä on vaikka vanhuksia kunnan jossain tapahtumassa, niin on ladattu kaikille puhelimeen se Paltamo-appi. Siellä se nyt on ja sieltä se löytyy ja sinne tulee ne ilmoitukset. Ja, et niin kuin monessa paikassa, se on meidän yksi pääviestintäkanavista ja meidän tehtävä on niin kuin kuntana huolehtia, että kuntalaiset tietää, että mistä sen voi ladata ja mitä sieltä löytyy. Miten nämä seniorit on ottanut sen, kun ne on huomannut, että okei, tämmöinen toimii puhelimessa, niin miten ne on tykännyt siitä? Aivan hyvin. Että meillähän on siis ikääntyneessä väestössä on niitä, jotka on olleet jo vielä niin kuin työelämässä siinä vaiheessa, kun sähköiset kanavat on tullut käyttöön ja heillä on joku pohja. Sitten on niitä, joille ne on niin kuin uusia asioita, mutta ne, joilla on ylipäätään mobiililaitteet käytössä, jotka käyttää niin kuin kosketusnäytöllisiä puhelimia, niin eihän tämä ole niin kuin yksi palvelu muiden seassa, että toisille se on helpompaa ja toisille vaikeampaa, mutta että kukin niin kuin oman kykynsä ja tilanteensa mukaan tietysti. Hyvin se on varmaan otettu. Oletko huomannut, että miten se on parantanut kunnan niin kuin imagoa tai tällaista niin kuin mielikuvaa? Onko semmoisia palautteita tullut? Joo, siis on tullut ja niin kuin tyyliin naapurikunnista tai ei-kuntalaisista yhteistyökumppaneista, että onhan se siis osoitus siitä, että kunta ensinnäkin kunta katsoo viestinnät tärkeäksi, eli ei ole ollenkaan itsestäänselvää, niin kuin kunta panostaisi viestintään. Meillä se on ollut jo tosi pitkään tosi tärkeä juttu, ja se antaa ikään kuin sitä mielikuvaa, että niin kuin ollaan ajankohtaisten niin kuin työkalujenkin äärellä, että mennään ajasta ja käytetään niitä välineitä ja kanavia, mitkä on kulloinkin relevantteja, että minusta siitä on tullut pelkästään positiivista palautetta oikeukuvankin näkökulmasta. Onko teiltä käyttäjiltä tullut muuten toiveita sitä, että mitä sieltä pitäisi löytyä? Kyllä, ja ihan toiminnallisuuksiin, visuaaliseen ilmeeseen, miten siellä joku asia näkyy tai toimii, niin alussa kun me se lanseerattiinkin ja silloin markkinoitiin niin kuin voimakkaasti kuntalaisille päin, niin silloin tulikin ihan aktiivisesti niitä kehittämisideoita ja ne pantiin saman tien käytännössä. Se napsahti minulle tietoa, että voisiko tämä olla näin ja jos oli mahdollista, niin tehtiin muutos ja se oli saman tien samana päivänä ja muutos niin kuin tehty. Eli sehän on tosi kätevää sitä muokata, että ei tavallaan niin kuin ole mitään syytä, että se pitäisi jotenkin niin kuin uusata koko systeemi, että hyviä kehitysideoita on tullut ja aina kun tulee, niin jos ei sille mitään estettä ole, niin ne lähtökohtaisesti aina laitetaan myös sitten käyttöön. Eli tuo on käytännössä niin varmaan tulevaisuudessa osa teidän tärkeää viestintää myöskin tämä sovellus saati jatkossa. Tuo on monia sellaisia kuntia, mitkä miettii tavallaan niin kuin tämän sovelluksen hankkimista, tai sitten on sellaisia kuntia, mitkä ei välttämättä niin kuin hyödynnä kaikkia ominaisuuksia, esimerkiksi busviestiä. Niin mitä sä haluaisit niin kuin viestiä tämmöiselle kunnalle taas sanoa niin kuin vinkkejä? Siis ylipäätänsä kaikista niin kuin työkaluista, viestinnän työkaluista, niin ne on just niin hyviä kuin miten niitä käytetään. Et eihän ne itsessä sitä armoa voi, jos ei niitä aktiivisesti itse käytetä. Ja ne push-viestit esimerkiksi on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että se oli juurikin yksi niistä asioista, miksi me tämä koko appi niin kuin haluttiin, että meillä on joku kanava hoksauttaa meidän kuntalaisia, meidän asiakkaita ja asukkaita ja vaikka niitä kesäasukkaita, että hei hoks, nyt on semmoista ja tämmöistä tuolla.
mene paikalle tai että käyppä tämä hakemassa tai tuolla on vaikka hiekotushiekkaa, että kaatuille pihassa, niin käyppä hakemassa, löytyy sieltä ja täältä. Eli aivan, se on niin kuin välitön suora kanava sinne niin kuin kuntalaiseen ja sehän kuntalainen itse päättää, että haluaako hän ne push-viestit käyttöön. On pakko ottaa, mutta että se me niin kuin tarjotaan tämä ilmaiseksi kaikille niin kuin käyttöön olla tällä lailla niin heti saamassa viestiä, että ei tarvitse niin kuin mennä minnekään erikseen, vaan se tulee sinne sun puhelimeen, jos sinä sen hyväksyt, että ne viestit sinne sun puhelimeen tulee. Kyllä. No tosi kätevä. On huomannut sen, mitä viestiä teiltä tulee, niin tavallaan tulee se, niin se viesti ja sitten teidän verkkosivustolla jossakin alavalikon alkavalikossa on tavallaan se asia sitten, minkä se tuo tavallaan se eteen suoraan sitten. Joo. Eli ymmärsinkö oikein, että suositte teitä niin muitakin kuntia niin miettimään tällaista ratkaisua sitten viestin? Ehdottomasti siis, onhan se siis tätä päivää. Kaikki asiat on puhelimessa ja vaikka kuin palvelusivustot ja nettisivut on mobiiliskaalautuvia, niin ei ne silti, niin kun niitä ei ole suunniteltu lähtökohtaisesti puhelinkäyttöisiksi monestikaan ja ne on niin laajoja kokonaisuuksia, että musta tämä appi on kuitenkin, kun se jo luonteeltaan on osa sitä mobiilikäyttöympäristöä, niin onhan se huomattavasti paljon niin kuin kätevämpää. Ja sitten se, että me ei tarvitse sitä koko isoa palvelusivustosisältöä siellä, kun mobiilisovelluksessa pyörittää, vaan ne, mitkä on kulloinkin relevantteja ja äänilyvaisia. Ja sitten jos rupeaa kökkiin se ulkoasu, niin sitten vaihdat sitä ulkoasua, ettei tarvitse koko palvelulivusto ulkoasua esimerkiksi pistää uusiksi, niin siinä mielessä se on paljon näppärämpää tai niin kuin viestinnän ja brändäyksen ja kaiken tämän tyyppisen niin näkökulmasta. Eli tuossa huomannut, että teillä pysyy hyvin ajan tasalla myöskin tämä sovelluksen sisältö, koska se tavallaan niin paljon hyödyntää tavallaan tätä muuta dataa, mitä on jo olemassa käytännössä ja sitten. Kyllä. Ja se pitääkin miettiä, kun sitä, mitä sinne vie, että se ei ole niin kuin viikossa vanhentunutta. Ja silleen miettiä, mitä sinne vie ja miten ne asiat otsikoi ja linkittää, että se tavallaan niin kuin toimii. Ja sitten miettiä niihin omiin resursseihin. Että meillä on yksi viestintäsuunnittelija ja hänen esimiehensä tässä, että tässä on meidän viestintäresurssi. Siis ketkään muut meillä ei sinne appiin mitään vie. Että ne on meidän käsissä, mutta hyvin on saatu vuosi pyöritettyä 2 Pekkaan tätä kyllä kaiken tämän muun tohinan ohessa. Että sillä tavallakin, silläkin on merkitystä, että mikä sen käytettävyys. Nimenomaan. Hei, tästä tuli hyvin paljon tietoa, että mä vien muille kunnille myöskin niin eteenpäin viestiä, että jos niitä kiinnostaa ja lähtee niin kehittämään tavallaan tätä, että tämä on niin iso työkalu. Se on vähän sama, että jos sulla on niin iso työkone jossakin tuolla autotallissa, mutta sä et käytä sitä ollenkaan näin, niin eihän sitä mitään hyötyä käytännössä. Ei siitä ole mitään hyötyä, se on juuri näin. Se täytyy tehdä. Ja sitten jos on tarvis vaikka, niin minun yhteystiedot voi antaa, niin jos joku haluaa kysyä suoraan käyttäjäpalautetta täältä, niin onnistuu kyllä. Kuule hei, kiitoksia oikein paljon näistä kommenteista, niin tämä oli arvokasta tietoa tosiaan. Oletko huomannut, että täällä on tosi aktiivista tämä käyttäjän hyödyntäminen? Kyllä. Ollaan hyvin tyytyväisiä apin toimintaan. Joo, hyvä juttu. Hei, kiitoksia sulle oikein paljon haastattelusta.